Tervehdin teitä kaikkia meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä yritän katsoa tässä tilanteen, että mä näen teidät. Joo. Oletko huomioinut, kuka siinä istuu sun vieressä? Eikö se ihan kivan tuntunen ihminen? Lausupa hänet tervetulleeksi, niin ravista hänen kättä tai jotain ja sano, että kiva, että tulit, että Jeesus rakastaa sinua. Me ollaan onnellisia, että olet tullut tänne. Mä en kaikkia teitä ehtinyt tervehtiä, mutta joitakin kyllä. Joo, me ollaan... Are you happy in the Lord? Jos Reinhard Bonke olisi täällä, se kysyy, are you happy in the Lord? Kuinka monet olette onnellisia Herrassa? Joo, kyllä. Kyllä mun täytyy todistaa, että on valtava löytö tämä, että meillä on suhde Jeesukseen. Se oli mulle elämäni parhain yllätys. Mä en koskaan odottanut mitään tällaista. Ja kun mulle esitettiin mahdollisuutta niin tulla uskoon, niin mä ajattelin, että silloin ennen uskoon tuloa, että kuule, on mulla kyllä ihan tarpeeksi ongelmia muutenkin, että vielä pitäisi uskoon tulla. Joo. Niin mulla oli tällainen väärä käsitys. Ja sitten kun Jeesus tuli mun elämään, niin kyllä mä totisesti niin hämmästyin. Ihan niin kuin Paavali sanoi, elämä on minulle Kristus ja kuolema on mulle voitto. Ja mä luen täältä Johanneksen kirjeistä tällaisen tekstin. Let me see. 4. luvusta jakeesta 8 eteenpäin. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Siinä ilmestyy meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. On erittäin tärkeä sana tuo että, koska se osoittaa, miksi hän tuli tänne. Hän tuli, että me elättäisiin hänen kauttansa, hänen kanssaan, hänen vahvuudessaan. Kaikessa siinä, mitä Jeesus Kristus merkitsee ihmiselämään, kun otamme hänet vastaan ja annamme hänelle vallan. Joo. Ja mitä enemmän annamme hänelle valtaa, sitä enemmän hän tulvii kaikille elämän alueille. Joo. Efesolaisten 3:20 sanotaan esimerkiksi, että hän, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän. Englantilainen Raamattu sanoo, exceedingly abundantly above all that we can even ask or think. Joo, paljon enemmän, moninkertaisesti enemmän kuin kaikki, mitä me voimme anoa tai edes ajatellakaan. Sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Ja tässähän viittaa pyhää henkeä tai Kristus meissä, kirkkauden toivo. Ja englantilainen Raamattu, kun sanoo according to the power that works in us, niin paljon hän voi tehdä, kun suostutaan. Kaikki me, jotka ollaan uskossa, niin meilläkin on kaikilla yksilöllisiä kokemuksia tällä tiellä. Ja varmaan olet kohtannut sellaisen tilanteen, että vaikka sä kuinka taistelet, niin näyttää, että ei millään selviä. Joo. Ja mä muistan vuosia sitten olin tosi vaikea tilanne ja mä kamppailin ja rukoilin ja lopuksi mä sanoin Herralle, että sinä oot Jumala, kyllähän sä ymmärrät, että en mä voi. Tämä on mahdoton tilanne, aivan, että ei mulla ole voimaa siihen. Niin Herra sanoi mulle ihan selvästi, Rauno, sinä et tarvitse yhtään enempää voimaa. Kaikki riippuu siitä, suostutko minuun vai et. Jos suostut ja annat mulle vallan, minä teen kaiken muun. Mä olin absolutely hämmästynyt. Ai niinkö? Rauno ei tarvitse yhtään enempää voimaa, vain suostumista antaa tilaa hänelle. Joo. Ja sitten mä sanoin Herralle, että vähän aikaa kun mä mietin, mä olin niin yllättynyt, niin mä sanoin, että kuule Herra, siinäpä se onkin se ongelma. Että mä aina haluan suostua. Mä odotin, että tulee semmoinen kova nuhteen sana, mutta Herra, rakkaus, se on Jumalan hyvyys ja rakkaus, joka minua vetää, eikä vetänyt tähän, eikä mikään piiskaaminen, eikä elämän ongelmat, vaan hänen hyvyytensä. Hän on todella vallottava persona, I tell you. Niin mä sanoin, että siinäpä se onkin Herra ongelma, kun mä aina tahdon suostua. Että mä kamppailen, mutta ei olekaan niin helppoa. Sitten Herra sanoi mulle, no suostutko suostuteltavaksi? Niin silloin mun sydän suli kokonaan, että sä oot niin hyvä, että vaikka mä oon näin äikkäpäin
ja kovaniskainen, niin sä vielä sittenkin sanot, vaikka mä en kykene suostumaan, että suostutko suostuteltavaksi. Ja mä sanoin, että kyllä Herra, minä suostun suostuteltavaksi. Joo. Onko sä ollut sellaisessa tilanteessa, että on vaikea antaa tilaa Herralle ja suostua? Haluaisitko mun kanssa tehdä niin kuin mä tein Herran kanssa? Herra, minä suostun suostuteltavaksi. Haluaisitko sinä suostua Jumalan hallintaan? Nosta kätesi ja sano sitten näin hänen edessään, ei mulle, mutta hänen edessään. Herra, minä suostun suostuteltavaksi. Minä suostun suostuteltavaksi. Wunderbarer, Heiligen Geist, Gottes Kraft ja bitte. Kyllä se on. Kaikista ihaninta elämässä on antaa Jumalalle täysvalta, hei. Kyllä se kaikki riippuu siitä. Jokainen elämäalue, jossa me ei päästetä häntä sisälle ja hallitaan itse, niin se on avonainen ovi, sinne vihollinen pääsee kiusaamaan. Ja jos ihmiset tietäis, kuinka Jumalan pojan Jeesuksen hallinta on elämää antava ja ihana, niin ei stadionit riittäisi vetää sisälle ollenkaan. Niillä on väärät käsitykset, joo. Kun me tavataan ihmisiä tuollakin kadulla tai missä vaan jutellaan Jeesuksesta, niillä on ennakkoasenne. Ja ne luulee, että ne tietää, mutta jos ne tietäisi, ne tulisi uskoa. Joo, mutta ne ei tiedä. Joo, siellä on ennakkoasenne. Joo. Niin mä voin todistaa, että mulla oli yllätys, kuinka hyvä tämä Jeesus-usko on. Absolutely olin yllättynyt siitä. Joo. Ja tässä kun sanottiin, että Jumala rakkaudessaan lähetti poikansa, että me eläisimme hänen kauttaan. Eläisimme siinä vahvuudessa, mitä hän on. Ja siitä todellisuudessa, että mä en ole koskaan yksin. Ja nyt mulla tulee Herran sana sinulle, jos sinä koet, että sä oot yksin ja sulla on vaikea tilanne, niin otappas tämä Raamatun teksti ja muista kotona Jesaja 41:10. Herra sanoo, älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Ja nyt mä siteraan American Standard Version ja siinä sanotaan, aivan varmasti mä autan sua, aivan varmasti minä sinua tuen ja vahvistan. Enkä minä sinua koskaan hylkää, älä pelkää. Joo. Jumala on aina kanssamme. Joo. Ja tälläkin hetkellä ei ainoastaan tämä 6-vuotias poika siellä ole vaikeuksissa, mutta nyt me olemme varmat, että Jumala auttaa häntä. Ja Herra Jeesus itse on siellä. Mutta täällä on tällä hetkellä myöskin teidän joukossanne ihmisiä, joilla on henkilökohtaisesti voi olla hyvin vaikea tilanne. Mun sydän on kovasti ollut kärsivien ihmisten puolesta Herran edessä ollut lisääntyvästi viime aikoina. Ja täällä on sellaisia henkilöitä, joilla on henkilökohtaista elämän tarvetta hyvin syvää. Se on Jeesuksen Kristuksen verilunastuksessa taattu, että Jumala auttaa sua. Joo. Niin voitaisiko hetken ihan sulle silmäsi ja hiljaa Herran edessä, niin Herra, sinä näet täällä olevat ihmiset, joilla on suuria henkilökohtaisia tarpeita. Ja Herra, kiitos, että sä tulet ja kohtaat heitä. Joo, sillä Herra, sinun sanassasi on niin paljon lupauksia, kymmeniä tuhansia lupauksia, sinä lupaat mitä sä teet. Ei kenelläkään ole kymmeniä tuhansia ongelmia, mutta lupauksia on moninkertaisesti enemmän kuin ongelmia. Herra, siunaa ja auta. Tää Jeesuksen nimessä, aamen. Ja sitten mulla tulee tässä hengessä, että täällä on henkilöitä, joilla joku sinun läheinen tai sulle tärkeä henkilö on suurissa vaikeuksissa ja tarvitsee apua Jumalalta. Joo. Me ollaan paljon koettu sitä, että kun rukoilijat rukoilee Jeesuksen Kristuksen nimessä, what's this thing? Huomaat tämä asia, rukoilee Jeesuksen Kristuksen nimessä. Joo. Mikään muu nimi ei ole tehokas. Mikään muu nimi ei avaa taivasta. Mikään muu nimi ei pysäytä helvettiä. Mikään muu ei tehoa pimeyden voimiin. Joo, kiitos Herralle. Mutta Jeesus-nimi tehoaa.
Ja sen tähden Jumalan yleisnimet, niin ihania kuin ne on, ja mullakin on pitkä lista Jumalan nimiä, kun hän ilmestyy hebreankielisillä nimillä, niin, koska niihin liittyy sanoma, mitä hän teki siinä tilanteessa. Esimerkiksi Abramille hän ilmestyi nimellä El Shaddai, kaikki riittävä Jumala. Hän oli 99-vuotias, ensimmäisen Mooseksen 17. luku siinä alussa. Joo. Niin vieläkin mä olen kaikkivaltias, vieläkin on kaikki riittävä kaikkiin tilanteisiin. Mikään ei ole mahdotonta vieläkään minulle. Sinä olet 99-vuotias, kohta 100-vuotias, mutta lupaus tulee täyttymään, minkä hän oli antanut. Ja lupauksen voimasta Iisakki-poika syntyi. Joo, kiitos olkoon Herran. Meidän on niin helppo lipsahtaa sitten kipu- ja ongelmakeskeiseen ajatteluun. Mulla on hyvin matala kipukynnys, tavattoman matala. Ja täytyy sanoa, että nyt mulla on näitä ikävuosia tullut melkoinen määrä. Ja sen tähden mä ajoittain melko kovissa kivuissa. Niin eräs mies lähetti mulle tekstiviestin. Rauno, Jumala antoi sulle 2 tekstiä. Psalmi 92 loppu. Vielä vanhuudessaan on rehvät ja vihannat täynnä energiaa, vitaliteettia ja voimaa. Jumalan kunniaksi. Hän katseli, että tuo osui kuin naulan kantaa. Sitten aloitin toisen tekstin, niin Jesajan 40, 29-31. Joo. Nuoret miehet väsyvät ja nääntyvät, mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Siitä riippumatta, minkä ikäisiä he ovat. Siitä riippumatta, minkälainen heidän kuntoisuutensa on. He saavat uuden voiman. He koottavat siipensä kuin kotkat. Ja se kuvaa sitä, että heille tulee voima, joka on inhimillisyyttä suurempi, joka on meidän omaa. Mehän ei kyetä lentämään itsessämme. Mutta Jumalan voima, kun tulee, niin tapahtuu asioita, jotka ei ole mahdollista inhimillisyyden voimissa ollenkaan. Niin Jumalalla on kaikki mahdollista. Hei, ystävä, sinä, joka istut siellä, excuse me, ja sinulla itsellä tai jollakin sun läheisellä, joka on rakas sulle, voi olla suuria ongelmia. Raamatun sanoma on, että kaikki on Jumalalle mahdollista. Mikään ei ole mahdotonta hänelle. Ja kun me viedään sinun tarpeita ja omia tarpeita Herran eteen, niin Jumala ei sano sieltä, voi lapsiparka, tämä on nyt kyllä niin vaikea asia mullekin toteuttaa, mitä sä pyydät, että mullakin nyt loppu kyllä eväät. Ehkä huomenna olisi parempi. Koitapa uudelleen, jos olisi helpompaa. Jumala on rajoittamaton. Pelkästään se, että uskot, että Jumala on, ei ole mitään rajoja. Hän voi tehdä mitä vaan. Kaikki on mahdollista hänelle. Joo, kiitos Jumalalle totisesti. Ja Jeesus Kristus tuli meille vahvuudeksi. En tiedä, oliko kukaan teistä sattu kuulemaan, kun mua haastateltiin siitä, kuinka Jeesus ilmestyi mulle, kun mä olin kuolemassa huumekohtaukseen TV7 lauantai-iltana. En mielellä halus sitä toistaa, mutta mielellään mä kerronkin kyllä siitä, mitä Jeesus voi tehdä. Joo. Minä en itse edes osannut rukoilla, että kuvitella, että mä tarvitsisin pelastusta. Ei mulla ole sellaista uskoa. Mutta uskovat, he saivat sydämelle rukoilla. Ja sen tähden uudesti syntyminen on samanlainen, kun me synnytään tänne, niin se on Isä ja Äidin ja Jumalan asia. En minä suunnitellut tänne syntymistä. En mä usko, että kukaan meistä suunnitteli. Ei. Tai jos meiltä olisi kysytty neuvo, niin mä olisin ainakin sanonut, voi Herra, mutta ei tolle planeetalle. Mihin vaan, mutta ei tonne. Se on ihan kummallinen paikka. Siellä on käärmeitä, hyttysiä ja ihmiset rääkkää toinen toista. Joo, kyllä. Ja paholainen istuu niskan päällä. Ei tolle planeetalle. Joo, kyllä. Niin samoin myöskin, kun meihin tulee uusi elämä ja me uudesti synnytään, en mä osannut kuvitellakaan, että mitään sellaista voisi tapahtua. Mutta roomalaisten 8.26 siellä Paavali sanoi,
Pyhä Henki auttaa meitä heikkoudessamme, sillä me emme tiedä, mitä rukoilla tulisi. Ja Pyhä Henki laskee sydämelle rukouksen, ilmoituksen, niin alkaa rukoilla. Ja näin he tekivät. Ja sitten Jeesus ilmestyi siihen huoneeseen, jossa mä olin kohtauksessa ja kuolema. Se oli mulle myös yllätys, sillä mä ajattelin, että mun loppuelämä on kokonaan vaan juhlaa. Ja oli niin hyviä aineita löysiä, mä suoraan ammuin ruiskeellani skytasin suoneen, niin kuin sanottiin 50-luvun slangissa siellä Helsingin kadulla. Niin mä ajattelin, että loppuikäkin on, jos tarvitaan vaan jotakin voimaa, niin mä ammun sisään suoraan. Mutta sitten alkoi kohtaukset tulee. Joo. Kaikki nämä nautintoaineet ja muut, joita Paholainen on keksinyt, kun hän menetti sen kirkkauden voimaan kapinoidessaan Jumalaa vastaan, niin hän on keksinyt Jumalan läsnäolon ihanuuden korvikkeita. Niitä hurjimmassa muodossa on juuri nämä kovat huumeet, joita mä käytin, mutta on korvikkeita. Ja niissä on aika hirvittävät tulokset. Mua on paljon pyydetty aikaisemmin ja nyt vieläkin mene, jos tulee kutsuja, mutta en oikein jaksa enää mennä niin paljon. Niin päihdevalistusta kouluilla, Suomen kouluilla, myöskin Kanadan kouluille mentiin Teen Challenge-ryhmän kanssa. David Wilkersonin ryhmä tuli sinne Kanadaan ja mähän on kanadalainen, sieltä mä tulinkin tänne, mutta olen alun perin syntynyt 30-luvulla Suomessa. Niin me annettiin päihdevalistusta ja sitähän on paljon kyllä saatavana, mutta on hyvä tietää myös, että Jeesukselle on mahdollista vapauttaa. Jonka poika tekee vapaaksi, on todella vapaa. Ja sen jälkeen, kun Herra vapautti mut, niin mä näin yöllisessä näyssä mun huumekavereita seiso uudet vaatteet päällä rivissä. Ja mä kysyin Herralta, että mitä sinä tarkoitat tällä? Hän sanoi, minä alan vapauttaa sun kavereitasi. Mulla ei ollut sen vertaa tietoa, että mä olisin osannut rukoilla kavereiden puolesta, vielä vähemmän johtaa niitä Jeesuksen luo. Mutta Jumala ei ole rajoitettu meihin. Hän sanoi yksikin kerta mulle, Rauno, minä en ole niin pieni, että mä voisin tehdä vain sen, mitä sinä teet. Joo. Hän ei ole rajoitettu meihin. Ja sitten niitä alkoi vapautumaan. Mutta siihen aikaan, jos luet historiaa, niin kaikkialla maailmassa oli Pyhän Hengen vuodatus huumeiden käyttäjien ylle. Yhdysvalloissa niitä vapautui ihan tuhansittain ja niitä alettiin kutsuttaa Jesus People. Joo. Ja kaikilla sama kertomus. Huumeruske muuttui Raamattuun. Ja yhtäkkiä on Raamatun kanssa kadulla. Joo. Niin meillä on ihmeellinen vapauttaja Jeesuksessa. Kyllä totisesti. Ja mä voin oikein tässä todistaa tänä Raamatun sanat, että Jeesus on tullut meille vahvuudeksi. Ja Paavali sanoi 2. Timoteuksen 1. luku ja 1 hän sanoi, minut on asetettu apostoliksi julistamaan sitä elämää, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ei hän puhu tästä luonnollisesta elämästä, vaan siitä Jeesuksen persoonaelämän voimakentästä. Sitten hän jatkaa ja sanoo, tämä on annettu meille ennen ikuisia aikoja. Ajattele. Ja Hebrealaiskirjeen 6 ja 5 sanoo, me olemme maistaneet tulevan maailmana ja voimia. I'm very excited. Me maistamme tulevan maailmana ja voimia. Ja jos joku ei ymmärrä, mitä me koetaan, niin ajattelepas keskiaikaista ihmistä, joka eli kynttilän valossa. Joku olisi tullut sanomaan, että on semmoinen voima tulossa tässä lähiaikoina tulevaisuudessa, joka valaisee suuret kaupungin valtavalla valomerellä. Joo, se olisi laitettu roviolle se kaveri. Ja niinhän se on sen tähden kristittyjä vainota, he eivät ymmärrä. Ne ei ymmärrä, mitä me koetaan. Meillä on virtaa! Joo. Mua huvittaa monet asiat tuokin, kun nehän vainos kristittyjä kommunistit aivan hirveästi Neuvostoliitossakin. Ja Stalin ja Lenin oli oikein semmoisia päävihollisia vainoamaan kristittyjä. Sitten kun ne rääkkäsi niitä ja kaikenlaista pahaa teki, niin Lenin ihmetteli, että mikä noissa on noissa
kristityissä Jeesus uskovissa, kun ne ei millään luovu uskosta, vaikka me mitä tehtäisiin. Niin sitten se sanoi, että uskonto on oopiumia kansalle. Niin se onkin, me on pilvessä. Ymmärrätkö, meillä on voltit päällä. Hebrealaisten 6 ja 5, me maistamme tulevan maailmana ja voimia. Eihän ne voi nuo ihmiset ymmärtää, ellei ne itse sitä maista. Joo, totisesti. Mutta niin, mä ehdotan, että jos et ole ottanut Jeesusta vastaan, ota hänet vastaan. Sillä Raamatussa kerrotaan esimerkiksi tuossa Johanneksen ensimmäinen luku 12 ja 11 ja sanoo, hän tuli omiensa tykönä, hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Nyt jos tutkit eri raamattuja, niin ne käyttää erilaista sanaa siihen kääntäjät. Toiset raamatut sanovat, että he saavat oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Se alkutekstin sana siinä, joka on käännetty voima tai oikeus, on exousia. Se tarkoittaa voimaa, se tarkoittaa oikeuksia, se tarkoittaa valtuuksia. Joka ottaa Jeesuksen vastaan, hän saa uudet valtuudet. Devil, you defeated! Halleluja! Voitko sanoa halleluja? Joo, kyllä. Kristuksessa meille tulee aivan uudenlaiset oikeudet, joita luonnostaan meillä ei ole. Joo. Ja myöskin ansiollisuudet. Jos haluat joskus kuulla oikein hyvää puhujaa, niin katsopa internetistä professori John Lennox, Oxfordin yliopiston matematiikan professori. Mulla on määrättyjä suosikkipuhujia ja tämä on yksi niistä, tämä John Lennox. Ja se on semmoinen hyvän tuulinen pappa. Mä luulin, että se on mua vanhempi, mutta se onkin mua vähän nuorempi. Se on suosikkipuhuja tuolla Englannin ja Yhdysvaltojen yliopistoissa. Ja tämä yliopistotason opiskelijat ja professorit, eliitti, niin niillä on erittäin vaikeita kysymyksiä, joka ei kyllä kuka tahansa osaa vastata. Mutta hän osaa, Jumala on antanut hänelle armon vastata. Joo. Sä todellakin tulet siunatuksi, jos käännät sen päälle. Sitten hän sanoi näin, että minä olen haastatellut eri uskonnoissa olevia ihmisiä ja kaikilla uskonnoilla siitä riippumatta, mitä ne on, myöskin kristinusko, näyttää olevan samanlainen asia. Kaikki kokevat, että he tarvitsevat ansiollisuutta tässä elämässä niin, että mikä sitten heidän korkeavoimakäsitys on, että he saavat apua ja suosiota tähän elämään. Ilman ansiollisuutta ei saada. Ja sitten erikoisesti, kun on lähtö tästä elämästä tulevaan, niin silloin myöskin ansiollisuutta. Ja hän sanoi, että toiset rakentaa sitä koko elämänsä, sitä ansiollisuutta. Ja hän sanoi, että se on kummallisia käsityksiä, jopa niin, että toisissa uskonnoissa, jos tapat vierasuskoista, niin ansiollisuus lisääntyy. Merkillisiä käsityksiä. Joo. Kuuntelepa joskus sitä John Lennoxia. Joo. Niin sitten kysyi häneltä, että no eikö kristinuskossa puhuta ansiollisuudesta? Hän sanoi, kyllä, mutta me ei rakenneta mitään ihmiskeskeistä, itsekeskeistä ansiollisuutta, vaan meidän ansiollisuutemme on Jeesus Kristus. Ja heti kun sä hyväksyt hänet elämään, sulla on 100% kaikki ehdot täytetty. Kaikki ehdot täytetty, kaikki tuomio poistettu, kaikki ehdonalaiset vaatimukset poistettu lopullisesti. Sut on siirretty iankaikkiseen autuuteen Jeesuksen Kristuksen armossa, armahduksen asemaan. Ei vaan, että saat nyt synnit anteeksi ja mitä huomenna tapahtuu, vaan armahduksen asemaan. Jeesuksessa, Kristuksessa. Sut on siunattu. Sun ei tarvitse enää sen jälkeen askarella syntisyyskysymyksellä, eikä alhaisella itsearvon tunnolla, eikä millään. Jeesus Kristus on sinun arvollisuutesi. Hän on sinun vahvuutesi. Hän on koskaan yksin. Hän on sinun viisautesi. Joo. Hän on tullut kaikeksi kaikkeen. 1. Korintolaisten 1.30 sanoo, hän on tullut meille viisaudeksi Jumalalta. Ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. Ja sitten siellä Raamatussa neuvotaan, jos joltakin puuttuu viisautta, niin kysyköön Jumalalta, joka antaa alttisti soimaamatta. Sitten minäkin olen tarvinnut, ja varmaan sinäkin, niin tulee tilanteet, että me tarvitaan neuvoa
ja viisautta. Ja Herrassa sanotaan, että hän on ihmeellinen neuvonantaja. Joo. Ja mä muistan yksi kerta niin tietokoneen kanssa tämmöinen ihminen, joka ei nyt sit oikein tunne tietokoneita, äkkiä joutuu viidakkoon, jotka on kaikki piuhat sekaisin, eikä mistään tule mitään. Niin mä muistin tuon Raamatun tekstiä, mä kiitin Herraa, kiitos, että sä oot tässä. Ja kiitos, sä oot tullut viisaudeksi. Sulla on ihan helppo tää tietokoneen juttu ja ihan kaikki. Ja mä kiitän sinua. Ja henki sanoi mulle, että soita tyttären pojallesi Kanadaa. Hän hoitaa tämän asian etähoitona. Ja niin se teki. Joo, kiitos Herralle. Aina tulee hyvät neuvot. Mutta tämä vahvuus Herrassa ja minullakin on semmoinen luottamus Raamatun mukaan, että niin kuin on päiväsi, niin on voimasi. Joo. Ja sinua kannattavat iankaikiset käsivarret. Täällä on tällä hetkellä henkilöitä, jolla sulkekaapa hetkeksi silmänne. Onko täällä joku semmoinen henkilö, jolla on sairauden tai muun tähden kiputila sun olemuksessa? No, nostatko kätesi? Pitäkää kaikki silmät kiinni, että ne ei katsele, kuka sä oot. Joo, Herra, kiitos Jeesus. Sinä itse olet täällä. Sinä itse. Ja sinun sanassa sanotaan Luukkaan 6.19, hänestä lähti voima, joka paransi kaikki heidät. Joo. Oi kiitos rakas Jeesus. Joo, kunnia Jumalalle, Herra, että nämä kivut nyt saa jättää tänne, että ne jää ja nämä ystävät saa kokea uuden armon ja parantumisen ihmeen Jeesuksessa, Kristuksessa. Sillä hän on sama eilen ja iankaikkisesti. Joo, praise be the name of the Lord. Totisesti, halleluja. Joo, kiitos Herralle. Viitsisitte ottaa vaikka 30 sekuntia ihan ja rukoilla hiljaa tässä nyt minunkin puolesta. Mä sanon Reijolle, että jos mä en jaksa seistä, niin hän tulee pitää mua pystyssä. Niinhän meillä kävi yhdessä helluntai-seurakunnassa. Ai niin, no toi tämän tuolin tähän. No niin joo. Niin ihan silmät kiinni hiljaa. Rukoilisit munkin puolestani Jeesuksen nimessä niin, että voin niin kauan kuin Jumala haluaa pitää elossa, niin tehdä hänen tahtonsa. Abba Faata, Jeesuksen Jeesus. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Kiitos Herralle. Nyt tulee tämmöinen sana Herralta, että Jumala on johtamassa täällä Suomessa olevat uskovat, jotka rukoilee, niin aivan uusille valtuusalueille rukouksen voimassa. Niin, että rukouksen kautta voi vaikuttaa vaikka toiselle puolelle maailmaa. Etävaikutuksena, etähallintana, tilanteiden muuttumisena. Joo, ja se on tulossa. Niin ota aikaa rehelliseen seurusteluun Herran kanssa päivittäin. Se on kaikista tärkein asia avonaisella Raamatulla. Joo, kiitos Jumalan Karitsalle totisesti. Tiedätkö, mua kun ne haastatteli siellä TV7 Rami Ojares, niin mä sanonkin hänelle, että nyt olisi semmoinen tärkeä lisäys vielä, miksi juuri minä? Miksi juuri minä? Miksi esimerkiksi Lasarus herätettiin ja siellä oli muitakin haudoissa? Miksi juuri minä? Niin me mentiin sitten tälle ilmoitusalueelle. Pyhä Henki antaa ilmoituksia. Ja jos sä suostut ottamaan aikaa kahden kesken Herran kanssa ja olet kuuntelevassa rukouksessa niin, että Jumala saa puhua, että hän saa aikaa puhua, niin hän antaa ilmoituksia. Ja siitä on kirjoitettu Raamatun ohella myöskin kirja Rees Howells, esirukoilija, suomeksi käännettynä se on. Ja me annettiin se Martti Ojarekselle, hän kiinnostui heti. Hän sanoi, että
Tästähän tulee rukouksessa tarkkuusammuntaa. Jos Jumala ilmoittaa rukoilet ton puolestaan rukoilet, niin se on kuin napakymppi joka kerta. Muutenhan me ollaan aivan niin kuin sokeita lintujen ampujia. Amputaan pum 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 välillä sattumalta. Tulipa sattuma. Sattuu osumaan. Joo. Niin Jumala haluaa siirtää uskovat sellaiselle tehokkuusalueelle, että joka kerta kun rukoilet, se on napakymppi. Joka kerta, joo. Ja siitä kirjoitettiin kirja, me oltiin Yhdysvalloissa, mä oon siellä asunut ja Kanadassa yli 40 vuotta koti, oli ABC-rukousporukat, niin ne saivat ilmoituksia. Siellä oli nuoria lähtenyt Amerikan baiveille ja haiveille, hävineet sinne huumemaailmaan, ties mihin. Isät äidit oli aivan sydänmurtuneena ja nämä rukousporukossa, kun ne rukoili, ne sai ilmoituksia, missä tämä kadonnut on, missä se on, jos se on vielä elossa. Ja Jumala tuli, mä muistan yksikin nuori mies, niin se oli Arizonassa niin huumeporukassa. Ja hänestä tuli ilmoitus ja nämä rukousporukat, joissa me oltiin mukana, ne sai ilmoitus, hän rukoili. Niin Jumala sanoi hänelle siellä porukassa, sinä et kuulu tähän. Lähde pois tästä. Ja hän sanoi heti kavereille, että Jumala puhuu mulle ja mun täytyy mennä. Ja hän lähti ja tuli pelastukseen sisälle. Joo. Niin, jos sä oot sitten Raamatun ohella sellaisen kirjan käsissä kuin Rees Howell, The Intercessor, tai suomeksi käännettynä esirukoilija, niin Walesissa oli 5 vuotta. Nostapa kätesi 5 sormea. Ollaan kuin lasten luokalla hetken. Vapaudutaan aikuisjäykkyydestä. Niin sano 5 vuotta. 5 vuotta Walesissa rukousporukka. Ja sä voit siitä kirjasta lukea. Ja he saivat ilmoituksia, mitä rukoilla. Ja kaikki se, mitä he rukoilivat koskien sotaa, Natsi-Saksaa vastaan, niin kaikki rukoukset, täsmärukoukset, aina tapahtui se ihme. Joo, ja Jumala teki sen ihmeen. Joo. Niin sitten on Raamatussa myöskin tästä hyvin paljon. Danielin 9. luku. Niin kun menet kotiin, niin avaappa se ja sitten luet sieltä. Ja siinä sanotaan, minä Daniel huomasin kirjoituksista. Huomasin kirjoituksista, että Jerusalem on 70 vuotta tallattuna ja aloin rukoilla. Ja kun hän rukoili, niin 23. jae siellä enkeli Gabriel ilmestyi ja sanoi, että ensimmäistä päivästä, kun sinä aloit rukoilla, sinun sanasi tuli kuulluksi ja nyt minä olen tullut. Joo. Hän löysi aiheen Raamatusta, kun hän luki. Joo. Oletteko koskaan kuullut sellaisesta kristinuskon suuresta rukousmiestä, joka sai paljon ihmeitä aikaa Herran hänen kautta, kuin Yrjö Müller. Se on englanniksi hänen nimensä George Müller. Se oli ensimmäinen kirja, jonka mä sain lahjaksi Raamatun ohella. Ja hän ei koskaan pyytänyt apua ihmisiltä, hän vain rukoili. Mutta hänen omista kirjoituksistaan selvisi, että hän aina rukoili Raamatun kanssa, luki Raamattua ja hän sai Raamatusta aiheen, Pyhä Henki puhui, mitä rukoilla ja se toteutui. Aina, joo. Niin perusta rukouksesi siihen, että näin sanoo Herra. Sillä Jumalan sanassa on voimaa. Ja jos sä katsot sitä kristityn sota-asua, Efesolaisten 6. luku, ja siinä on kypärä, ja sitten siinä on rintahaarniska. Siinä on monenlaisia osia. Ja sitten siinä on miekka. Nyt jos sä haluat vihollista vahingoittaa, et sä kypärällä sitä huiski, vaan miekalla. Sen tähden, kun Jeesus taisteli paholaista vastaan, Matteuksen 4. luku voit lukea, joka kerta vihollinen hyökkäsi, Jeesus vain sanoi, kirjoitettu on, ja toisti nimenomaan, mitä kirjoituksissa luki. Ja vihollinen ei kestä. Vihollinen ei kestä tätä kirjaa. Joo. Yksi sana voi hänet kaataa, lauloi Martin Lutherkin. Joo. Yksi sano vaan riittää. Niin, otapas se oikein tavaksi, kun rukoilet, niin ole kuuntelevassa rukouksessa myöskin. Ja George Müller sanoi, että meidän voimamme rukouksessa ei ole siinä, että me puhumme, vaan siinä, että Jumala puhuu.
Joo. Mä huomasin, että kuinka tärkeää on. Ja me ei saada Jumalaa puhumaan jotenkin vääntämällä tai yrittämällä psykologisesti, sielullisesti kiihottaa itseämme siihen tilaan. Ei, hän puhuu milloin hän puhuu. Ja sitten kun hän puhuu, niin anna armo kuulla se. Ja tulee vinkki, sellainen vinkki. Ja Herra sanoi kerran mulle, että hoksaa se pieni vinkki kun tulee, älä mistaa sitä vinkkiä, vaan sen jälkeen kun saatat sen vastaan, niin tulee lisää. Joo. Nyt mä oon varma siitä, että sinullekin niin sun oma perheväki ja sun sukulaiset ja sitten ystäviä ympärillä ja muitakin ihmisiä, ne on varmasti hyvin rakkaita sulle, eikö niin? Eikö se ole? Sulla on ihmisiä, jotka on hyvin rakkaita sulle, eikö niin? Joo, okei. Jumala näkee etukäteen kaiken. Hän tietää kaiken etukäteen. Vieläpä siellä sanotaan, että hän etukäteen tiesi myöskin, kuka hänet kavaltaa. Sitten 1. Pietarin 1 ja 2 sanotaan, Jumalan edeltä tietämisen mukaan teidät on valittu Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellensä vihmottavaksi. Edeltä tietämyksen mukaan. Ja siellä sanotaan ilmestyskirjassa useammassakin paikassa, että meidän nimet kirjoitettiin elämänkirjaa ennen maailman perustamista. Jumala näkee etukäteen ja sitten mistäs muuten tiedätkö sä, ja sinun nimesi kirjoitettu elämänkirjaa ennen maailman perustamista. Joo. Mä ajattelen, että jos mulla on pöytä ja mä laitan siihen puupaloja ja metallipaloja, sitten jos mulla on oikein voimakas magneetti ja mä alan kuljettaa sitä sen pöydän pinnan päällä, niin kaikki metallipalat hyppää siihen magnettiin kiinni, puupaloissa ei ole mitään vaikutusta. Kun on Jumalan aika kutsua sinut, niin sä tiedät sen. Sä tiedät, kun kutsu tulee. Joo. Ja silloin seuraat sitä kutsua välittömästi. Minullekin ensimmäiset sanat, kun Herra sanoi silloin, kun mä olin huumekohtauksessa, hän sanoi, että mene ja heitä pois kaikki nuo huumeet tai sä kuolet huomenna. Niin mä heti nousin ja heti meni ja kaikki rikoin, pullot ja kaikki. Joo. Ja sitten hän sanoi, ja tupakat myös, ja nekin lensi niin, että hurahti. Joo. Kun Jumala puhuu, niin heti totellaan, eikö niin? Ja luonto puhuu meille myöskin. Oletteko koskaan, kuinka monet teistä on yli 80-vuotiaita? Could I see your hand, please? Thank you. No niin. Oletteko huomannut muuten luonnossa, niin kuusipuut, kun kuusipuu kasvaa, niin latvaosuudessa käpyjen määrä lisääntyy. Herra, suo, että meidänkin vanhuksien elämä, niin kävyt lisääntyy latvaosuuteen päin mennessä. Eli Jumalan kunniaa, enemmän apua kärsiville ihmisille. Joo. Mulle tuli sen TV7-ohjelman jälkeen lauantai-iltana, kun se oli niin mulle tuli soitto Imatralta. Ja siellä on mulla tuttavia. Ja siellä on yksikin lady, joka on ollut huumeissa ihan niin kuin minäkin, ja se on vapautunut. Ja hän soitti ja sanoi, että täällä on paljon huumeen käyttäjiä ottanut Jeesuksen vastaan ja vapautunut. Joo. Ja me on rukoiltu, että Jumala alkaa oikein Pyhän Hengen kautta, niin kuin oli silloin David Wilkersonin aikana. Ja silloin kun minulle tuli tämä, niin pyyhkäsi ihan yli maailman joka puolella. Nimenomaan huumeiden käyttäjiä tuli valtavat määrät Jeesuksen luo. Joo. Ja Yhdysvalloissa niitä sanottiin Jesus people. Joo. Kiitos Herralle. Kyllä. No niin, halleluja. Jeesus on tullut meille vahvuudeksi. Kiitos Herralle totisesti. Oh, thank you, Heavenly Father, we worship thee, Herra. Kiitos. Kuulepa, rakas ystävä, sinä tulit tänään tänne ja sinä et tarvi lähteä samanlaisena pois täältä kuin mihin sinä tulit. Koska tämä on paikka, jossa Jeesus Kristus on läsnä ja Jeesus Kristus ilmestyy. Ja jos sinä turvaat Jeesukseen Kristukseen ja haluat häntä elämää, että hän hallitsee sinun elämääsi, sä kohtaat Jeesukseen. Joo. Kiitos Herralle. Me tarvitsemme myöskin, jotka täällä puhumme, niin Jeesusta. Näin ollen me voida sinua auttaa, mutta Jeesus voi.
En mä itseänikään voinut auttaa, mutta Jeesus voi. Ja niin paljon kuin suostumme, niin kyllä Herra auttaa. Nyt suleppa hetkeksi silmäsi, niin mä ajattelen kaikkia teitä Herran edessä. Jos täällä on joku sellainen henkilö, joka ei ole aivan varma, että sä oot pelastunut ja synnit anteeksi annettu, ja jos kuolisit tänä yönä, että sä pääset taivaaseen, tarvit tällaista varmuutta, tai et ole koskaan tehnyt tällaista päätöstä, niin me rukoillaan sun puolesta ensimmäisenä. Ja sitten kaikki muut tarpeet. Voisitko sä nostaa kätesi, jos täällä on joku sellainen henkilö, niin Jumala haluaa antaa sulle varmuuden, aivan täyden varmuuden. Joo, kiitos olkoon Herran totisesti. Joo, Jeesuksen nimessä. Kunnia Jumalan Karitsalle. Voisitko sinä, rakas ystävä, toistaa tällaisen rukouksen mun perässä ja toistetaan kaikki hänelle avuksi. Täällä on joitakin käsiä noussut, niin me toistetaan heille avuksi. Niin sanokaa kaikki kuorossa näin, että rakas Jeesus, auta minua. Rakas Jeesus, auta minua. Minä en selviä yksin. Minä tarvitsen apua. Herra Jeesus, tule minun sydämeeni. Minä annan elämäni kokonaan sinulle. Sinun hallintaasi. Peruuttamattomasti. Iankaikkisesti. Sinun ihanaan hallintaasi. Hallitse mua, Jeesus Kristus. Kaikki elämän alueet. Ihan läpikohtaisin. Jeesus Kristus on Herra. En hyväksy mitään muuta valtaa. Enkä kumarra ketään muuta. Jeesuksen nimessä. Paholainen käpälät irti minusta ja minun asioista. Minä ja minun perheeni palvelemme Herraa. Me olemme Jumalan omia. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen, aamen. Kunnia olkoon Herran. Näin on laittanut tuolin, että saa levähtyä. Kiitos Jumalan Karitsalle. Joo. Kotiläksyksi, jos muistat, kun menet kotiin, niin luepas Danielin kirjan 9. luku. Raamatussa on meille opetukset, miten rukoilla. Sä huomaat heti alusta, niin siinä sanotaan, minä Daniel huomasin kirjoituksista, että Jerusalem on tallattavana 70 vuotta hävitettynä ja aloin rukoilla. Ja 23. jae enkeli Gabriel ilmestyi ja sanoi hänelle, ensimmäistä päivästä lähtien, kun aloit rukoilla, sinun sanasi tuli kuulluksi ja nyt minä olen tullut sen tähden. Siis heti kuultiin rukous, koska hän rukoili Raamatun sanan mukaisesti. Joo, siinä on voima. Sitten 10. luku hän sanoi, että luepas sekin. Siinä on paljon oppimista meillä Danielissa ja kaikissa näissä Raamatun miehissä. Niin hän oli 3 viikkoa, nostapa 3 sormea, ollaan kuin lasten luokalla hetken. 3 viikkoa, sano 3 viikkoa. Hän oli rukouksessa ja dieettipaastossa, se ei ollut vesipaasto. Hän sanoi, että hän pidättyi määrätystä esimerkiksi liharuoasta ja tällaista. Se oli dieettipaasto. Mutta sitten enkeli ilmestyi hänelle 21. päivä ja sanoi, että ensimmäisestä päivästä lähtien rukouksiin tuli kuulluksi. Sitten hän selitti, minkä tähden oli kestänyt 21 päivää ennen kuin hän tuli sitten Danielin luo. Hän oli työskennellyt kaiken sen ajan. Ja nyt mä kerron sulle jotakin. Sinä olet rukoillut apua, tapahtumasi on hyväksytty yläkerrassa. Jumala on ottanut sen käsittelyynsä. Aivan niin kuin Danielin asia. Jumala käsittelee sitä. Me emme aina tiedä, miten nopeasti ja miten kauan se kestää. Mutta sinä pidät vaan uskon. Jumalan sana sanoo näin ja luottamuksen Herraa. Luottamuksen Herraa, joo, hän on luotettava.
eikä varmaan petä meitä. Joo, kiitos Herralle. Ja löydät oikein sopivan Raamatun tekstin, niin se auttaa. Joo. Me oltiin pastorin tehtävissä Kanadassa ja meidän molemmat lapset, tyttäret, ne meni, kun ne on muusikkoja, niin ne meni maailmaa muusikoiksi. Ja tämmöiset hienot hotellit, jotka on rikkaita, oikein rikkaiden ihmisten paikkoja, ne tykkää tämmöistä klassilistyylisestä musiikista. Ja tytöt soitti ja lauloi ja niillä oli valtava kysyntä suuriin kaupunkeihin. Niin me oltiin tietysti ihan uskovina niin sydän murtuneena, että tytöt on maailman henkisessä tilanteessa, vaikka se on tommoinen hienostopiiri ja hyvin hänet tienasi rahaa siellä. Niin me rukoiltiin ja sitten mulle tuli, mä itkin ensin öisin ja Herra alkoi puhumaan, että onko tämä tilanne niin toivoton, että et voi luottaa, että minä voin tehdä jotain. Sitten mä ajattelin, mitäs Jumala sanoo mun lapsista tuolla Raamatussa. Että eikö se ole tärkeää, mitä Jumala sanoo. Ja mä rupesin tutkimaan, mä löysin siellä vaikka miten paljon. Minä pelastan sinun ja sinun lapsesi. Minä vuodatan henkeni sinun yllesi, sinun jälkeläistesi ylle. Ja he sanovat, minäkin olen Herran oma. Joo, kiitos Herralle. Ja nyt sitten, mulla on sydämellä kuule, kuinka monilla teillä on lapsia? Joo, mulla on sydämellä lapset ja nuoret. Ja mullakin on niitä jälkeläisiä, vaikka on niin paljon kuin mitä tämä väki tässä näin. Niin, mutta kuitenkin tämä pikkupoikien ikäisiäkin on. Joo, kyllä. Mä haluan sulle rohkaisuksi puhua, että sinä uskovana voit valita ja Jeesus valtuudella, että Pyhä Henki työskentelee ja kutsuu ne pelastukseen. Sinun lapsesi, joo. Minä ja minun lapseni, me palvelemme Herraa totisesti, joo. Kiitos Herralle. Ja sieltä tuli Jesaja 44 luku, sieltä tuli mulle muun muassa Herran sana ja monista paikoista Raamatusta. Katso, minä vuodatan vedet janoavaisen ylle, minä vuodatan henkeni sinun jälkeläistesi ylle. Ja he sanovat, minä olen Herran oma. Pikkuväki alkaa sanoa, minä olen Herran oma. Herra, kiitos, sä kutsut esiin oikein näidenkin ystävien perheen jäsenistä oikein. Kutsut rukouksen esiin heidän sydämestään ja sanoo, minäkin olen Herran oma. Niin, kiitos rakas Jeesus, totisesti. Me vetoamme Jeesuksen verilunastukseen kaikkien teidän puolesta, teidän perheittenne puolesta, teidän lastenne puolesta. Ne kuuluu Jumalalle ja devil, you don't touch them. Ne kuuluu kaikki Jumalalle, absoluutti. Joo, kiitos Herralle, totisesti. Joo, kiitos, kunnia. No niin. Alappa kerää Raamatusta sellaisia rohkaisevia tekstejä ja jos sulla on lapsen puolesta rukousta, niin tee niin kuin mä tein. Mä keräsin läpi Raamatun tekstejä, mitä Jumala sanoo mun lapsista. Se oli hyvin rohkaiseva. Sitten mä kirjoitin niitä seinille. Se oli mun oma talo Kanadassa. Nyt mä oon vuokratalossa, mä en voi sitä tehdä. Mutta sielläkin on Raamatun tekstejä. Joka paikkaa kirjoitin. Ja sitten mä sanoin, näin sanoo Herra, kun oli kirjoitettu sinne, näin näyttää tilanne. Jumala on suurempi kuin mikään tilanne. Näin sanoo Herra. Ja kirjoitin uuden tekstin taas. Joo, kiitos Herralle. Varmasti kuule, niin täällä on mahdollisuus ihmisillä, jotka haluaa tulla sielunhoidollisia rukouksia ja muuta, eikö niin? Joo, toki. Joo, absolutely, joo. Ja tule sinä ensimmäisenä, jos sinulla on jonkunlaista syyllisyyttä tai sitten epävarmuutta pelastuksesta, sehän on tärkein. Niin tule sinä ensimmäisenä ja täällä on rukouspalvelijoita ja me ollaan kaikki täällä auttamassa sinua ja auttamassa toinen toistamme Jeesuksen nimessä, joo.